sitten kun kello käy ja älä nyt, en anna nyt sitä vastausta, vaan saat vastata kohta seuraavaan kysymykseen, tulee sun vuoro. Kun ollaan käylässä ja ollaan lähellä juomasuota, niin kysymys teille jokaiselle kuuluu. Te vastaatte nyt sitten tietysti kansanedustajana, että lakia säätämässä tai kenties purkamassa tai miten vaan tulevaisuudessa. Ja myöskin kuntapäättäjänä, kaikki muut olette, no niillä on sen Taivalkosken puolella, mutta kuitenkin kuntapäättäjiä. Olette ison asian edessä myöskin valtuuston jäseninä. Ja mitä Maire teki siis sitten, jos olisit valtuuston jäsenkin, pitääkö Kuusamoon avata Juomason kultakaivos? Mikä teidän kantasi on? Se on asia, joka tällä alueella puhuttaa paljon ja on todella iso asia. Ja nyt on Mika sun vuoro, koska se lähtee rullaan uudestaan. Hyvä. Ei. Vastaan kuitenkin äskeisen kysymyksen ensin, että kun täällä kysyttiin, että pitäisikö suojelualueita purkaa. En tunne semmoista suojelualueita, mitä purkaa. Tuulolla kysyi, että pitäisi saada sitä 100-vuotista tukkeen. Kannustan, että meidän kaikissa talousmetsissä pystyttäisiin tuottamaan eri tavalla tuotet hakattuna niin useamman kerjuun menetelmällä enemmän sitä laatutukkia. Ja siihen pitäisi tähän järjestelmään pyrkiä, että meillä tulee laatutukkia. Ja tähän myös maanomistajalle tämmöisiä korvausmenetelmiä. Ja sitten oli niissä suojavyöhykkeistä. Kyllä, maanomistaja pitää saada suojavyöhykkeistä ja reitistömaksujen kautta tuloa. Siihen pitää meillä löytää järjestelmää luoda. Ja Kuusamoon, Pohjois-Kuusamoon ei sovellu minkäänlainen kaivos. Ei tälle uraanivyöhykkeelle, eikä Kitkäjärven ympärille, ei Oulangan puiston kylkeen, ei Kuusinkijokin varteen. Tälle alueelle ei sovellu minkäänlainen kaivos. Muuttaisin kaivoslakia sillä tavalla, että jo tutkimustoiminta ja valtaustoiminta tämmöiselle ruokatuotanto elävän matkailuun ja kyläyhteisön alueelle niin voidaan estää, että ei tulisi vuosikymmenten epävarmuuden aikaa. Ja tämä olemassa oleva hanke, tämä näin pitkälle menneen, haittaa tämän alueen, eli olemassa olevien elinkeinojen kehittymistä ja investointipäätöksiä ja kiinteistökauppaa ynnä muuta. Tämä prosessi pitää katkaista ja tässä on valitettavasti, että tämä on päässyt näin pitkälle, että on ollut erittäin haitallista ja tästä kaivoksen kannattajatahot ja hanketta edistäneet kantaa poliittisen vastuun. Niin. Joo, me olen ihan samaa mieltä, että ei kaivosta tänne, ja mikäli minä olen käsittänyt, niin ainakin Kuusamossa on kaivahanke, joka sulkisi sen poissa tuolta rata-alueelta, mihin sitä on nyt suunniteltu. Ja mä ajattelisin sen näin, että on niin kuin erityisen hölmöä tänä aikana ruveta suunnittelemaan tuohon kaivosta, kun on ihan varmasti näin, että siellä se kulta pysyy tallessa, ja jos tulevaisuudessa joskus kehitetään menetelmiä, jolloin niin kuin pystytään taatusti estämään, että se ei mihinkään karkkaa sieltä esimerkiksi jätevedet, ja että siitä tulisi myöskin Suomelle jotakin hyötyä, jos sieltä joskus kaivetaan esille, niin mietittekö sitä sitten uudelleen, mutta että ei nyt ainakaan todennäköisesti lähimpään 50-100 vuotta ennen kuin vihreät ovat kuolleet sukupuuttoon. Tero. Vihreät ei kuole sukupuuttoon. Kiitos puheenjohtaja. Juomasuun kultakaivosta ei tule missään tapauksessa avattu. Ei nyt eikä tulevaisuudessa, koska uraanimäärä on niin valtava. Ja sitten mikä siinä on toinen, niin alue sijaitsee pohjavesialueen päällä. Eli siellä pohjassa menee pohjavesijänteitä. Niin ei missään tapauksessa. Maire kansanedustajana ja sitten neuvojana ja valtuutetunsa. No en kannata Juomasuon perustamista. Mulla on talo Espoosta ja silloin kun se rakennettiin, niin siihen piti laittaa radon putket. Ja se radon on kuulemma myrkyllistä kaasua, se on radioaktiivista. Ja mä sanon tällä lailla, että jos minun pikkutalo siellä Espoossa on niin kuin radon alueella, joka on radioaktiivista, niin sitä suuremmalla syyllä pitää nämä koeporaukset estää, koska siinä päästetään ilmoille runsaasti uraanikaasuja, radonkaasuja, radioaktiivisia kaasuja. Ja se, mikä minusta on säälittävää, että ne työntekijät, jotka ovat siellä tekemässä näitä koeporauksia, Tunnen, Ari, Häiskä, niin heille ei ole kerrottu, mitä varten ne kaivavat siellä, tekevät niitä porauksia. Ja he eivät tiedä, kuinka vaarallista se on. He eivät saa mitään suojeluvälineitä. Minusta se on kamalaa. Tuula. Niin, kiitos.
No ensin kansanedustaja ehdokkaana Pohjois-Suomen puolesta olen vastannut, että näin kaivannaisteollisuuden yhtenä Pohjois-Suomen mahdollisuutena. Tämä oli se kansanedustaja vastaus. Sitten kuntalaisena, ja kun mennään tähän Juomasuon varten, Juomasuon jokimutka on... Valtuuston jäsenenä. No valtuuston jäsenenä ja kuntalaisenakin mä voin vastata. Niin ensinnäkin minulla on mökki siinä parin kilometrin päästä tästä kyseisestä kohteesta. Ja sen olen sanonut, että saostusallasta siihen jokimutkaan en olisi niin kuin ollut hyväksymässä missään vaiheessa. En usko, että se olisi ikinä tullut hallituksi. Pitää ottaa huomioon meidän arktiset olosuhteet, routa, mikä liikuttaa pohjaa, allaspohjaa ynnä muuta riskejä siihen olisi voinut liittyä. Mutta se, että en nähnyt estettä sille, etteikö sitä malmia olisi voinut siitä louhia ja viedä pois. Jalostettavaksi jonnekin muualle. No sieltä tuli heti vastalauseita tuolta Maaninkavaaran suunnasta, että ei oteta sinne, mutta se jäi niin kuin siihen vaiheeseen. Mutta näin minä olen siihen vastannut ja näin minä rehellisesti se ilmi tuo. Mutta kaivannaisteollisuus silloin, kun se ei haittaa muita elinkeinoja tai ei vaaranna merkittäviä luontoarvoja, niin on nähtävä mahdollisuutta. No sitä ei voi panna, niin kuin, että on ja off. Minusta on ihan hullu, kun asioihin otetaan niin kuin mustaa ja valakosta kanta. Kun meidän oikeasti täällä elettävä, täällä Koillismaalla ja täällä Pohjois-Suomessa ja ihan revontulilla ja päivänpaisteella me ei eletä. Mutta kyllä se Juomasuon kohdalla on tai on. Tuula, olisiko tuossa ollut vastaus, jos kortilla kysytty, niin punainen ja vihreä? Minä olisin vastannut. Olisin varmasti nostanut jomman kumman kortin. Minä kykenen aina ottamaan kantaa puolesta laivasta. Sitten Ulla. Puheenjohtaja Juomasolle ehdoton ei. Ja tästä kaivoslaista täytyy sen verran sanoa, että nykyinen lainsäädäntö on tehty kyllä ihan selkeästi niin kaivosyhtiöiden eduksi ja heitä palvelemaan. Eli maanomistajan ääni siinä kuuluu erittäin niukasti, eli esimerkiksi näiden tutkimuslupien saannissa, eli vaikka maanomistaja vastustaa, niin silti siihen kaivosyhtiö voi saada vaikka uraanialueelle sen tutkimusluvan. Eli kaikkea kaivostoimintaahan me emme voi rajoittaa. En ajaisi autolla, jos ei olisi, enkä suunnittelisi esimerkiksi biotalouteen niin uusia innovaatioita, koska kaikissa näissä tarvitaan sitten myöskin kaivosteollisuuden tuotteita. Eli meillä pitäisi nyt päästä vaan kompromissiin siitä, että miten Kuusamossa tämä järjestetään. Ja yleiskaava on tulossa luonnokselle, eli olkaapa sitten aktiivisia ja katsokaa omalta osaltanne, kuinka haluaisitte tämän yleiskaavassa tätä kaivosasiaa sitten Kuusamossa vietävä eteenpäin. Kiitos. Sitten teille kaikille yleisölle kysymys. Nostakaapa käsi ylös, jotka olette sitä mieltä, että tänne Juomasuon alueelle ei sovi kultakaivosta. Voisi mennä kertoa reilu puoli. 50-50. Joo, mutta tämä panelistien kanta oli kuitenkin kohtuullisen yksiselitteinen, että mikäli näistä kuntapäättäjistä ja kansanedustajista on kiinni, niin sitä Juomasuon kaivosta eli Kuusamoa ja käydään alueelle ei ole tulossa. Aika alkaa täysin. Yksi kysymys kaikille, joka on henkilökohtainen, liittyy tähän teidän vaalitoimintaan. Niin kun meillä kaikilla on tiedossa, että kun huomenna on ennakkoäänestyksen alkamispäivä, niin siellä on määritelty näin, tosin se on vapaaehtoinen, mutta jokaisen kansanedustajan ehdokkaan tuli suositella, että ilmoittaisi oman vaalibudjettinsa kansanäänestyspäivän, ennakkoäänestyspäivän alkuun mennessä, eli tavallaan tänä iltana se pitäisi olla ilmoitettuna, niin oletteko tehneet ilmoituksen tästä vaalibudjetista ja minkä näköinen se suunnilleen on, miten se rakentuu, ja nyt se on sitten Niilon vuoro sitä aloittaa. Joo, olen tehnyt sen ennakkoilmoituksen, joka on todellakin vapaaehtoinen, ja se on ehkä vielä summittainen, koska sitä ei ihan tarkkaan tiedä, miten se toteutuu, mutta 24,500, josta oma raha on 7000. Tero. Joo, kiitos puheenjohtaja. En ole tehnyt ilmoitusta tästä syystä, koska se on vapaaehtoinen, mutta niin kuin lehdessä jo aikaisemmin todettiin, että niin se on 20 000 ja siitä alle. No, se on vielä tarkalleen sanoja. Maire. Olen tehnyt alustavasti. Minulla on tosi vaatimaton budjetti, eli 2 500 euroa. Ja sen olen saanut omalta tukiryhmältä. Ja sanotaanko, että 500 euroa olen omia rahoja laittanut. Tuula.
Kiitoksia. En ole tehnyt vielä ilmoitusta, menen kotiin ja teen sen, mutta ne on Kalevassa ilmoittanut omaksi vaalibudjettiksi 16 400, se on julkinen tieto. Ja kaikki omasta kukkarosta, ei ole mitään avustuksia. Ulla. Ennakkoilmoitus on tehty pitkänä perjantaina, eli meillä keskustapuolueena on kehottanut kaikkia ehdokkaitaan tekemään tämän läpinäkyvyyden ja avoimuuden lisäämiseksi niin ennakkoilmoituksen. Oma budjettini on noin 24 000 euroa ja vajaa 4 000 euroa siitä on minun omaa rahaa. Ei oteta velkaa tämän vaalibudjetin toteuttamiseksi. Olen saanut erittäin pienistä puroista yksityisiltä ihmisiltä rahaa tähän vaalityön tekemiseksi. Keskustan kunnallisjärjestö antaa 5 000 euroa ja sitten oma tämän tukiyhdistykseni vajaa 2 000 euroa. Kiitos. Mika. Kiitoksia. Ensin totean tuohon kaivosasiaan, että liian lyhyesti käsiteltiin sitä, varsinkin kun näitä valtauksia on tulossa tänne ja ostanut selkeämmin äänestys, että ihmiset olisivat nähneet sitä. Ja Ullolle totean, että keskustan ryhmä ja Ullakin on äänestänyt tälle uraanivyöhykkeelle kaupunginhallituksessa lisää valtauksia, ei ole vastustanut sitä. Tänään kuultiin Utsjoelta, kun kuntalaiset ja kunta on ollut tiukasti vastaan ja varauksia, niin kaivosyhtiö vetäytyi. Täällä Kuusamossa ei ole toteutettu sitä, että kunta on ollut tiukasti julkisesti vastaan ja siksi olemme tässä suossa. Ja yhä lautakunnassa ja kaupunginhallituksessa puoletaan lisää valtauksia tänne. Ja Heikkilä Matti taisi olla itse, oletko ollut sopimassa Dragomainin kaivosyhtiön kanssa, että kunta edistää. Tällainen sopimuspaperi on allekirjoittu, missä on sinun ja kaupunginjohtajan nimi. Ja Dragonin kanssa ja teidän aikana alkoi tämä prosessi Heikkilä-Matin aikana. Ja minun mielestä tämä liian lyhyesti käsiteltiin täällä ja tänne loppuvaiheeseen pelattiin. Tämä olisi pitänyt käsitellä avoimemmin ja selkeämmin. Ja tosiasia on, että nytkin näissä Rukakuusamon kaavoissa, niin kaupunginhallituksen yritti estää sinne niitä kaivospiirimerkintöjä ja keskustan ryhmä äänesti ne sinne. Ja yleiskaavaprosessissakin niin vain pieni alue on ei-kaivostoimintaa Pohjois-Kuusamossa. Suuri osa Kitkäjärven ympäristöä ja Oulangan puistoalueet, te olette valmiita ajamaan kaivostoiminnalle. Tämä pitää kansalaisten tietää. Ja sitten vastaan tähän vaalirahoituskysymykseen. Parhaillaan tukiryhmä ja rahastonhoitaja tekee sitä ilmoitusta ja valmistelee näitä raporttia. Ja kun menen täältä, niin saa tämän paperin. Ja se on 15 000 euron ja 20 000 euron välissä varmaan loppusumma. Ja pääosin omia varoja, mikro- ja pien tukia ja sitten olen ottanut lainaa. Niin tuohon kaivosasian käsittelyyn, niin minusta tämä oli erittäin yksinkertaisesti käsitelty, että kaikki olitte niin samaa mieltä, että sitä ei tänne tule ja sekä lienee tärkein asia, jonka keskustan ryhmä on puoltanut tätä koko ajan prosessissa menee eteenpäin. Minä en ole keskustan ryhmää täällä viemässä. Mä olin kysynyt, teitä on 6 kansanedustajan ehdokasta ja mä kysyn teiltä kysymyksiä. Kysyin, mitä mieltä olette. Te kaikki olette sitä mieltä, että kaivos tai tänne on tulossa. Minusta se on aika selkeä. Täällä haluttiin nimenomaan tietää teidän kansanedustajan ehdokkaiden mielipiteitä monen asian, ja ne on minusta aika hyvin. Ne hyvin olette onnistunut kyllä tässä kertomaan. Kunta on, jos olisi toteuttanut tiukasti vastustavaa kantaa ja käyttänyt kaikkia poliittis-juridisia keinoja valtauslausunnoissa, niin olisimme estäneet jo tämän hankkeen, mutta on tahoja, jotka yhä haluaa tätä ujuttaa, tätä ja Peltevereen hanketta tänne Pohjois-Kuusamon uraanivyöhykkeelle. Tämä on faktaa valitettavasti. Löytyy äänestystulokset kaupunginhallituksen pöytäkirjoista ja sieltä löytyy myös Ulla-äänestykset. Niin, no, täällä ei puhuttu kaupunginhallituksen pöytäkirjasta, vaan kysyttiin teidän mielipidettä, mitä te tulette kuntapäättäjänä tekemään, myöskin kansanedustajan ehdokkaan. Minä kysyn puheenjohtajalta, haluaisitko Matti Heikkilä sinä kaupunginhallituksen puheenjohtajana, kun tämä prosessi alkoi, niin tänne kaivokseen, kyllä vai ei? En ole ollut tänne tuommoisen kaivoksen, enkä ole allekirjoittanut. Olet sinun hallituksen aikana alkoi tämä prosessi, missä... Juu, prosessi alkoi kyllä, mutta se on toinen asia, ollaan tänne tuommoisen prosessin ja lähti sinne käyttöön. Kyllä, lainmukaisesti mennään. Hyvä. Tässä haluatteko vielä tehdä jonkun yhden kysymyksen salli, jos yleisö joku tulee? Antti, ole hyvä, Antti Viranen. Tämä vienti on Suomen kansalla voimaa. Mikä on ehdokkaan kanta tämmöisen, kun viime viikon onkin saatiin päätöksen tämä jäämuttajien lakki. Ja näin pieni ryhmä on nyt neuvostunut tietysti tästä juuri. Mitä mennä tähän tulevaan kaudella?
vai toista? Hyvä kysymys. Siinä on lähinnä nimenomaan Tukilakosta kysymys, joka oli mennä tukkeen koko viennin. Ja sitten vaan lyhyet vastaukset. Niilo ensin. Nythän on olemassa tämmöinen, että jos on tämmöinen elintärkeän toimialan lakko, niin sitä voidaan lykätä. Minä en ihan niitä pykäliä nyt, ja enkä sitä instansseja, joka voi lykätä. Mutta tämän tyyppisissä tapauksissa pitää ehdottomasti käyttää semmoista tuota pykälää, että sitä lakkoa voidaan siirtää riittävän pitkälle, kun se jäät sulavat. Kiitos puheenjohtaja. Kyllä tässä niin just tämmöisessä tapauksessa niin todella suuresta asiasta kyse Suomessa, niin ja vietiteollisuudesta, niin kyllä siinä pitää joku poikkeussääntö olla tässä kohtaa, millä saadaan ne työt jatkettua. Maire. Joo, työntekijöiden rehellisin keino niin kuin vaikuttaa palkkoihin tai joihinkin oloihin on juuri lakko. Ja on olemassa muita keinoja. Jos lakot kielletään, niin voidaan alkaa hidastelemaan tai sairastamaan, että yhdessä sairastellaan. Ja tämä lakko on niin kuin työntekijöiden lakisääteinen oikeus. Ja niin kuin tässä tuotiin esille, niin lakkoja voidaan lykätä eteenpäin. Tulo. Juuri tässä taloustilanteessa tämä on pahinta, mitä voi tapahtua. Niin kuin tämä jäänmurtajien lakkokin, niin todella osutettu oikeaan kohtaan silloin, kun halutaan työntekijöiden etua ajaa, ja jollakin keinolla tämmöinen toiminta pitää estää, koska tässä on kyse juuri tämmöisestä elintärkeästä alasta ja ei tämmöistä saa sallia. Ulla. Ihan samoilla ajatuksilla, että jotain tälle pitää tehdä. Minusta on ihan harmillista, että tämmöisellä yhdellä avainalalla niin pystytään romuttamaan toisen yrityksen uskottavuus kansainvälisillä markkinoilla, niin eihän tämmöinen ole suomalaisessa yhteiskunnassa niin sopiva. Mika. Kiitos. Miksi tämä jäänmurtajien lakkoase toimii, on se, että kun Suomi on saari talvisaikaan jäitten saartama, ja meillä ei rautatieyhteyttä, maayhteyttä, niin Keski-Eurooppaan. Me saamme sen, kun rakennamme Haaparannasta Luulajaan sen välin rataa. Sieltä on Luulajasta ratayhteys Juutinraumaan ja edelleen maailmalle. Ja myös sitä kautta Luulajasta meillä on myös Jäämeren satama, Narvikin satama. Ensimmäinen investointipäätös tulee olla monessa syystä matkailuliikennerahti ynnä muun kuljetuksen takia Tornio, Haaparanta, Luuloja välin rataa rakentaminen. Sen jälkeen meillä on aina rahtiliikenne Vaalimalle, Narvikin satamaan ja Juutinraumaan satamaan. Siis se on väärin, että tämmöiset vientiteollisuutta, tärkeitä vientiteollisuutta tekevät yritykset joutuu kärsimään siitä, että on tämmöinen kiristysmahdollisuus. On ymmärrettävää, että pitää olla työntekijä oikeudet kunnossa jäänmurtajille, mutta ymmärtääkseni heillä on ihan hyvät palkat. Elikkä tällä rakentamalla tämä raideyhteys, sitä voidaan muussakin rahdissa käyttää, ja se lisää meidän huoltovarmuuttamme ja muutakin liikennettä. Se on erittäin tärkeä ratainvestointipäätös. Kiitoksia. Nyt on kysymykset kysytty. Aika menee nopeasti, kun monta ehdokasta ja paljon on asiaa, niin se menee todella nopeasti, mutta joskus aika vaan on niin, että se on päätettävä. Tässä on keritty raapasta, kun toivottiin tämmöistä yleispoliittista iltaa, niin keritty raapasta hieman EU:ta. Todettiin, että sitten tästä Suomen asioista, Suomen turvallisuus ja se uhka on nousussa, eli jonkinlaista uhkaa meidän ehdokkaat näkevät. Erilaisia variaatioita tuli siitä, että minkälaista yhteistyötä meillä pitäisi turvajoukossa ja puolustusvoimien kanssa tehdä. Oli pohjoismaista, eurooppalaista yhteistyötä, jopa Natostakin se puhuttiin, mutta siihen ei vielä valmiutta tunnu olevan. Suomen talous tuntuu olevan heikolla kantimilla, niin kuin kaikki tiedämme. Kaikki teistä ehdokkaista uskoo työntekoon ja siihen, että työpaikkoja luomalla Suomi nousee. Yrittäjyyttä on kannustettava ja sen edellytyksiä on parannettava, jopa konkreettisia esityksiä kerroitte siitä. Se on hyvä, muistakaa tämästä, kun olette kansanedustajina, nämä erilaiset toimenpiteet, mitä oli. Veroja ette ollut valmiita korottamaan kokonaisveroastetta, joka sekin tietenkin vaikuttaa ostovoimaan. No sitten sote-uudistuksesta luiskahdettiin, kun puhuttiin ensin valtakunnan tasolla, tuntui, että siellä puolella jonkun verran sitä hallintoa keventämällä ja byrokratiaa purkamalla niin saadaan säästöjä. Muuten se leikkauslista jäi hieman ohueksi teiltä ajanpuutteen vuoksi, luiskahdettiin sitten Kuusamon asioihin ja todettiin, että
terveyskeskus toimii ja ei toimi parannettavaa, sielläkin on sote-malli, miten Kuusamo ja Koillismaa pitää soittaa, tuli aika hyvin teiltä esille, että nähtiin joko tämmöistä piiritason mallia tai sitten jopa pilottina voitaisiin kokeilla pienempää kuntien yhteistyötä ja siihen tuntuu se on valmiutta. Ja se on tietenkin hyvä, jos te kuntapäättäjinä niin näette, niin silloinhan se asia varmaan ainakin tältä puolelta menee eteenpäin, että esitys voidaan tehdä. No sitten Kuusamon taloudesta ei lähdetty sen, kun me puhumaan, kun tiettiin, että aika loppuu, mutta vahvuuksina on nähty nimenomaan tämä puutuotanto, puun jalostus, hirsin rakentaminen ja jatkojalostaminen siitä. Ja kyllä täällä aika voimakkaasti oli se kanta, että suojelu on niin kuin nyt, ja tämä suojeltu on riittävästi metsiä Kuusamossa. Toki siellä oli tiettyjä alueita, joita halutaan vielä suojella, mutta kuitenkin niin, että turvataan tällä tämä puuntuotanto, puun kasvu ja sitä kautta se raaka-aineen saanti, joskin jatkojalostukseen, sitä kautta saadaan vientiä. Ja sitten tässä sokerina pohjalla, vaikka se lyhyellä ajalla menikin, oli tämä kaivosasi, jonka tiesin, että se puhututtaa, mutta teillä oli niin selkeät nämä kannanotot, että ei niitä tarvitse ruveta nyt parsimaan niiden asioiden siellä kuntapäätökset ja se legitimiteetti, mikä siellä on, niin se menee omaan rataansa ja ne on sitten eri asioita. Mutta teillä on ihan selkeä kanta sekä kuntapäättäjinä että kansanedustajina siitä, että Joensuun kaivosta ei tule tälle alueelle avata. Ja näin ollen sitten, ja olette, jotka ette ole vielä tehneet sitä omaa vaalibudjettia, niin olette nyt tänään kovasti tekemässä. Eli teillä on vielä iltaläksy tekemättä, niin kaikilla huomenna on sitten ilmoitettu. Ja hyvä näin, eli näin se avoimuuskin se toimii. Kiitoksia omasta puolesta. Älkää lähtekö vielä, mä annan ihan lyhyen puheenvuoron jokaiselle. Eli jokainen saa sanoa muutamalla sanalla, miksi kannattaa juuri äänestää sinua. Eli teitä jokaista niin, että meillä kaikki pääsevät sitten kansanedustajaksi, koska kovasti itse uskotte. Se on tärkeintä, että itse uskoo siihen asiaan. Jos itse ei usko, niin ei usko muutkaan. Ja teistä kyllä semmoinen vahva usko ja innostuneisuus, mitä tarvitaan, niin se paistaa teistä. Ja siinä mielessä on todella ollut mukava ollut vetää tätä iltaa, että puhetta kyllä tulee. Mä haluan kiittää tässä vaiheessa kaikkia teitä, koko yleisöä. Olette aktiivisesti ollut mukana, kuunnellut ja tehneet kysymyksiä, seuranneet. Toivottavasti olette saaneet myöskin vinkkejä siitä, että miten huomisesta lähtien, kun ennakkoäänestysmahdollisuus avautuu, niin siellä äänestyskopissa sitten käyttäydytte ja viimeistään sitten 19. päivä 4. on se varsinainen vaalipäivä. Niin toivottavasti täältä sitten vinkkejä tuli. Kiitoksia myöskin teille tässä vaiheessa teille panelisteille. Te olette loistavia. Te itse asiassa todella hyvin pysytte aikataulussa, vaikka vähän minua peloteltiin siitä, mutta hyvin pysytte ja todella asiallista hyvää keskustelua. Tiedän, että jos on sovittu, että tunti pidempään, niin puhuttavaa meillä olisi ollut, mutta kerkiättehän järjestää vielä toisen tilaisuuden, jos intoa on. Ja siinä mitään. Teille kaikille kiitoksia tästä. Ja nyt sitten taisi olla niin, että kun lähdettiin toista kierrosta menemään, niin Niilolla oli ensimmäinen, kierretään se näin, että miksi juuri sinua nyt kannattaa äänestää tulevissa vaaleissa. Niilo, ole hyvä. Noin, minulla on aika pitkä kokemus sekä sosiaali- ja terveydenhuollosta että hallintopuolesta, muun muassa sairaanhoitopiirissä. Olen tuollakin eduskunnassa ollut ja nimenomaan sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Minä olen saanut aikanaan vaimon täältä Kuusamosta, on tavajärveläisiä, hänen molemmat vanhempansa, ja olen aikanaan käynyt lukion Kuusamossa ja eväät tähän nykyiseen uraani ovat täältä. Mutta sitten minä sanon ihan yhden provosoivan suoran sanan. Tehän kaikki kuusamolaiset tiedätte, kenellä kahdella meistä tästä porukasta on todelliset mahdollisuudet päästä eduskuntaan. Älkää antako niiden ääniä mennä hukkaan. Sitten Tero. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat äänestäjät, jos haluatte enemmän demokratiaa ja enemmän Suomen hyvinvointivaltiota, eikä enää kuuden minuutin herran leikkauksen, niin perussuomalaiset on se. Maire. Joo, tähän Niilon sanomiseen haluan kuitata sillä, että silloin kun meillä oli tuolla City Marketin edessä soppatykki, niin eräs Niilon kannattaja tuli sanomaan, että miksi te kaikki akat olette asettuneet ehdokkaiksi, että Niilo ei pääse eduskuntaan. Ja minä sanoin siihen näin, että minun isäni taisteli sen puolesta, että me saamme asettua ehdokkaiksi vapaasti ja että saa valita vapaasti kenet haluaa. Mutta minä itse, niin minulla on sellainen monipuolinen työkokemus. Minä ymmärrän numeroiden päälle, olen määrätietoinen, osaan luoda suhteita, pitkäaikaisia suhteita, ja minusta olisi hyötyä Suomelle ja ennen kaikkea Koillismaalle. Kiitos. Tuula. Kiitoksia. Niin, me akat tässä vähän hänkeröjä. Minä haluaisin viedä päätöksentekoon
valtakunnan tason päätöksenteko on sitä käytännön kokemusta, minkä olen saavuttanut 32-vuotisella uralla fysioterapeuttina vammaisten ikäihmisten kodeissa, omaishoitajien tukena heidän arjessaan, ja olen itsekin toiminut omaishoitajana 16 vuotta. Tiedän, mitä se on. Sitten mä haluaisin olla oikeasti tekemässä kustannustehokkaampaa sote-järjestelmää. Siitä me hyödyttäisiin kaikki. Sille me saataisiin niitä julkisen sektorin kuluja hallintaan. Mutta sitten minä haluan korostaa sitä, että minä olen ollut katsellut kolikkoa kahdelta puolelta, kun olen ollut palvelujen järjestäjänä vastuussa kuusamolaisten palvelujen järjestämisestä toistakymmentä vuotta. Mutta sitten minä olen ollut myös palvelun tuottaja. Minä tiedän sen niin kuin molemmilta puolilta sen kolikon. Ja sitten minä vielä asiakkaan näkökulmasta olen seurannut sieltä kentältä. Tämän vuoksi minulla on semmoista osaamista, jonka minä ajattelen, että tämä olisi ihan oikeasti aika viksua saada tuonne kansanedustajana viedä eduskuntaan. Kiitos. Ja Ulla. Niin, hyvät ystävät, jos te haluatte sopivan kokeneen, sopivan ikäisen ja innokkaan kansanedustajan täältä Kuusamosta, niin silloin teidän siihen äänestyslappuun sitten piirtyy se numero 72 ja vielä sillä viivalla, sillä 7 viivalla, että se ei vahingossa sekoitu sinne sitten väärälle listalle. Eli minä vielä korostan sitä, että jos uskotte tähän puheenjohtaja Sipilän ja Suomen keskustan Suomi kuntoon -ohjelmaan, niin silloin se ääni tulee sitten varmaan tässä jommalle kummalle tässä pöydän ääressä istuvalla henkilölle. Ja jos sitten nämä äsken mainitut asiat haluatte korostaa, niin minulla on mahdollisuus toimia siellä eduskunnassa vaikka 6 vaalikautta, ja minä en ole vieläkään sen ikäinen, mitä Donner on tällä hetkellä, eli minulla on mahdollisuus siihen. Mutta nyt kun on mikrofoni minulla, niin minä haluan lämpimästi kiittää, Matti, sinua, että sinä olet käyttänyt tämän illan viedäksesi tätä yhteiskuntaa eteenpäin järjestämällä tämän mahdollisuuden, että me ollaan täällä keskusteltu tänä iltana. Eli Niilon ja minun tilaisuus muuttui sitten yhdessä hetkessä tällaiseksi yhteiseksi vaalipaneeliksi. Ja minä olen kovin iloinen, että me Niilo tehtiin tämä ratkaisu, että ollaan kaikki yhdessä täällä, niin saatiin tämän yleisön kanssa niin hyvää ilta aikaiseksi. Kiitos, Matti. Kiitos, yleisö. Kiitos. Ja sitten Mika. Kiitos, puheenjohtaja. Kiitos kuusamolaisille ja käyläläisille tästä ja panelisteille tästä hyvästä keskustelusta. Olen ehdolla eduskuntaan, koska näen, että Kuusamoa on puolustettava, kaivoslakia on muutettava, pohjoisen asioita on edistettävä. Katson, että monipuolinen tietotaitoni mahdollistaa muutoksia, jotka on positiivisia Pohjois-Suomelle. Ne, jotka tuntee minut, tietää, että pystyn monipuolisia asioita perehtymään syvällisesti, etsimään ja haastamaan, löytämään tietoa ja käyttämään, rakentamaan politiikkaa, edistämään asioita. Laittaisin kaikkeni peliin ja vähän enemmän, jos valitsette minut. Ja tämähän on Kuusamossa perinne. Kuusamossa on äänestetty ennenkin hyvää ehdokasta yli puoluerajojen. Nytten Niilo ja Ulla kamppailee samoista äänistä. Mutta kun valitsette minut, minä pätkähän vihreiden listalta 10 eduskuntaa. Kiitos. Kiitoksia. Eikä me annetaan hyvät hapulit. Upea hapulit. Kiitoksia kaikille. Tämä ilta on tältä osin päättynyt. Tilaisuus ohi. Kiitos.